Saatiin 3. pesä tälle päivälle kolattua ja Nauttilan Miina, Metsähallitus, minkälainen fiilis päivästä jää ja mikä on näissä pesien tarkoitus norpalle? Tästähän jäi ihan hyvä fiilis. Me oli tosi vaihtelevat olosuhteet eri pesillä. Kaikkinensahan tässä ollaan ollut ihan norpan kannalta pelipaikoilla, että tyypillisesti nämä kaikki apukinokset on asuttuja. Isommassa skaalassa niin apukinoksista vuosien saatossa niin noin 60% on ollut käytössä. Eli mehän vaan kasataan tähän tää lumi ja norppa tekee sitten sen kaiken lopun, eli se tekee siihen jäähän reijän ja sen jälkeen kovertaa sinne sen pesäonkalo, joka sitten vasta keväällä, kun se pesän katto romahtaa, niin sitten se on nähtävissä. Teillä on tämmöinen niin kaiva hyvä ryhmä, että mä oon ihan hyvillä mielin tämän alueen jättämässä jatkossa teidän porukan vastuulla. Kiitos. Ja hyvin saatiin porukkaa tähän rekrytoitua ja edellisinä vuosina jo puhuttu aiheesta ja nyt päästiin sitten tuumasta toimeen. Kyllä, joo, ja jaettiin tässä pahveli niin että ei tarvitse pelätä, että kinokset tippuisi ja päästiin ihan turvallisesti liikkuukin. Se perimmäinen syyhän, miksi näitä tehdään, on ilmastonmuutos. Entisaikoina hyvissä lumiolosuhteissa jäät on tullut aikaisin ja se luonnonkinokset on muodostunut, mutta nykypäivänä ne on melkein yhden tuiskun kinoksia, mitä on. Että vaikka sitten saattaa olla joinain vuosina isojakin, mutta ne ei enää ole niin kestäviä rakenteeltaan. Niin tässä sitten pyritään tarjoamaan niin vähintään kaikille naaraille niin pesäpaikkoja. Joo, ja niin kuin tänään nähtiin tuolla aikaisemmassa paikassa, niin se maksimikinous oli 40 senttiä, ehkä 50. Kyllä, niin kyllä. Siihen ei vielä norppa pysty suojautumaan ja pesimään sen alle. Joo, ja nyt ollaan niin tammikuun loppupuolella ja norppahan heti niin rupeaa niihin kinoksiin kaivaan pesiä, kun vaan niitä kinoksia on. Että näissäkin voi hyvin jo huomenna niin kynnet rapsua jäässä ja siellä saattaa olla jo nopeimmat pesäntekijät niin kaivamassa. No sehän se on toivottavaa, mutta keväällä sitten nähdään miten siinä on käynyt. Kyllä.